I will knife hand you if you if we lose. Mä haluun vaihtaa asetta. Voi haastaa. Mä sit mä kuolen. Sit se on sun ongelmas. Miks sä yhä poistit sun play with section? En mä poistanut sitä vaan se poistui. Vaata se uudestaan. Se uudestaan. Niin mä sitä tarvitsen. Modeihin, eeppisiin modeihin. Eeppisiin modeihin. There's no such thing as epic mod. Otetaan skarpiini kättää. Ei se on nyt. Now Jopinen, I'm gonna show you how the carpine works. We march for endless miles. Onks here we have the carpine. On eeppinen vähitys, tosa käy. Jopinen ei osaa. Tietenkään. I'm a grunt, what do I know about weapons for God's sake? Syty tässä, no hyvä. Syty tässä! I'm a grunt, what do I know about weapons? Syty tässä! Sinne kautta, että mä en vaan tykkikö, se on niin alitehmat mun mielestä. Vielä. Täällä voi ampua silleen hirveät saadet. Taka, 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 taka. Niin voi Tomfornillakin. Tuli tossa tuli nopeudessa sen tehot, luodin tehottomuuden. Plus yksi tai kaksi riittää silti tappamaan. No varmasti riittää. Sen on sentään 30 kaliberia. Kato, mä pääsen kiertämään oikealta. Oikealta. We march for endless miles. It. If you fail me, the commandant will personally knife hand you to the face. Knife. Onko Teemu ihan japsilla? The Puffy Gamer! Puffy! Not direct, you can't say ass. Oh, endless mile. Hitto! Okay, it's my fucker. It's all good. Okay. No! Masa! Masa? Masa! Masa. Mistä näitä botteja oikein tulee? Sauna. Saunala. Saunala. Voima for endless miles. Joo, kierrätään oikealta. Mä kierrän vasemmalta. Eikö oikealta? Oikealle ehkä tää. Just on. Okei, mä kävin hänellä ehkä oikealta. Objektiivi on siellä. Kaukaa oikealta, hyvä laaja. Ei nyt ihan sillä keskellä. Kierran kaukaa vasemmalle. Okei, hyvä. Your favorite. Miks me kerrotaan tää kaikki tässä tota, niinku tälleen näin ääneen, kun sä Teemu kuule? Teemu, Teemu, ei se. Ei se mitä sä tein. So, he is a grunt of the raukomaan commandant. They won't tell, he won't tell them the strategy. Sä kiri suppression efekti. March for endless miles. What are you, bitch? Ai! Saimme jonkun tapaa. Joo, toi konekiväri on tossa noin, niin se vaan roiskii sit näin. Mä vaan kuolin. Tää tähtäimiltä säännöt toimii. Bush. Tähtäimiltä ihan huomioon. Ei ole bullshit! Siis se peittää koko shotgunin nakkeen. Miksi se voi olla tarkka? Miksi se voi olla? Miksi se voi olla? Niin voi kodon nyt. Ei! Paskana. Get on B, pullollos. Are you talking to me? Are you talking to me? Mikä toi? Are you talking to me? Ai helvetti. Mä en näkö. Ai helvetti, mun frame. Mitä sinä kävi? Your frame. Taas mä tullut kovaa levy. Fuck that kova levy!
kai ihan frameit tänne. Ai! You bastard, you stole his frame. Aaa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 
Sulla on niinku vapaata tilaa, jos poistat kaikki kilit. 200 kyllä. We might go in this morning. Mitä sulla on koneella? Pornoa. Toi tuli nauhalle. Sympyksen simppeli vastaus. Ja nyt kun pyörii paljon paremmin kuin sen pornon 60 frame. Mulla ei trappit ollenkaan, kun mä käytän Shadowblade. Se on Terran kova levy. Ja tota... siellä on niinku... 6 kärsit peli. Mulla on Terran levy ja mulla on jotain niinku... ainakin 400 vapaa. Ne. Pelien jälkeen. Mulla on Alienware ja Windows 8. Ne molemmat tota, haaskaa aika paljon levytilaa. No. Levytila on aina... Älä huoli Windowsia. Mitäs siis? En mä tiedä, mutta yleensä joka toinen Windows ihan ok. Niin, aika toinen ihan. Joka toinen. Niin se menee. That's how it. Pista oli huono, sit 7. Joo, nyt 8 on huono ja sit tulee hyvä ystä. No sen kun... nyt sanon 8.1. Ne on joutunut tekemään korjausversio tähän 8. Se on päivitys, se onhan Windows 7 onkin vaikka kuinka monta päivitys. No niin, mutta ei ole... Terveys ja Back 1, 2, onks nyt 3? Niin, mut 7.1. Ne on niinku semmosia lisäyksiä. 8.1 on korjausversio siihen, koska normaali 8 oli niin perässä. Edes Vistaan ei joudut tekemään noin isoa korjauspäivitystä. Mie. Tämä on leveliä musta korvia. Nyt jo apuu tää konekiverä vaan niin kauan, kun se pällähtää. Kiva punainen pilvi. Alkaa siirtyä seuraavaan. We march forward this morning. Täs me, niinku, mun ei tarvii hirve oikeestaan niinku tähdätä nyt edelle on. Nee. Time to put an end to this madness. Jos mulla olis Thompson, niin mä oisin tappanut tässä paljon enemmän. Sure you would. Now. Tän entotis madness. Jesus. Japsi huutaa mun takana, mä käänny. Vai se oli pelaaja? Mikä ihme? Japsi vaan huutaa mun takana, mä käänny. Mä hippoin ja lähden paskoin. Everyone on BPLS. So, oh bitch please, stop crying. We march for endless miles. Kum? Tuo oli hyvä. Tää painaa tää sama tyyppi. Potit on niin tyhmiä, jos ne suojaa hakemis. Isis. Kum? Nehän fuck down. How did we come to this? You are Yankees. How is that? Lockdown, lockdown. Okay, the young rebel. Yes, stop. Teidän tuulen viemään jäi Jenkki. Se ei ole jättä. Gone by the wind. Ai, se on sipa. Mä oon taktinen jättä. Sitä. Mennä karbiinilla sipa. Niin karbiin. Miten mä oon meikään? Bloody hell. Attack the coastal gun battery. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mitä mä teen? What am I already not doing? Headshot. What do you have Mitä pitänä? Se oli pelaaja, se oli japsi, mä luen. We march for the smiles. Get up!
Once we were soldiers. Once we were young. Snip kiväärissä toi mikä ei... Täs mo... Mikä täs katana skip... Mitä kivääri niin? Arisaka? Arisaka, se on valmiiks piste. Ui, Marko! Jopina, onko Arisaka hyvä kivääri? On se. Siis oikeessa ajelmassa vai? No oli se aika. Vihdoinkin mä kuolen. Toisikin tuli jotain 60 tappua. Joo. Mitä helppoa snipas siellä joku tankin tai se kukkulan päällä. Mä katsoin, tuolla näkyy jonkun ruu. Joku varjo mä ammuin se kohta. Vaihdetaanko? Ei. Shall we switch games? Ai, sikki tämä erä loppu. Yeah. I wanna get me score, man. Me too. Mikä on? Mitä joku pitää räjätä? Malli 1911 pistooli. 1911. No, ammu sitten mua paska. No se on väsynyt, ei se voi missä mitään. We march for endless miles. Once we were soldiers, once we were young. Niinhän sä väität. Niinhän ne väität. Bum. Kea se fire! Kea se fire! Oho, mä tapoin oma granaatin. Mä aina tapaan jonkun oman granaatilla, voi hyvä luoja. Miksi tää antaa sulle granaatteja? Koska mä oon ryhmäjohtaja. Miksi ne tekee susta ryhmäjohtaja? Koska mä... Mun setä on... Tota toi kommentti. George C. Marshall. Chief of Staff of the United States Army. Armeija. Mun setä on armeijassa tota... Sen takia sä olet Marias. Tää Chesty... Ghost of Chesty Puller. Chesty Puller. Kuolema. Miks mä... Hei ollut... Hello. Team wound. Mä muin japsia. Joukkue haava. Ano pakatomo! Aijaa, mä oon... Ei se muuta voi sanoa jopinen kuin joukkue haava. Haava ja palo. Haava ja palo. Jos pitänyt kuulla se, me pelattiin... liikunnan pesäpalloa. Pesäpalloa talve. Tota joo, Kuinka voi tehdä? Mä oon keksinyt sellanen sisähalli. Ei ole. Mikä on sisähalli? Mikä on sisähalli? Ne on tota, se on nynnyrä semmonen, että pitää lumessa pelaa. Kuinka eeppistä? Pesäpallo on lumessa. One, two, three, four, I love Marine Corps. Jatua, tänne! Mä luen. One, two, three, four, I'm killing Mars. One, two, three, four, I love the coastal Jägers. Jopinen. Ei ole marine, on vain rannikko Jäger. Defend jotain. There's no just such thing as marines. No coastal Jägers. Miks ja... Rannikko Jägerit vaan ruotsin kieli. Oh. Wow! No just joo. Tääks jotain teknosotta. Tiffy, Tiffy, Tiffy Lou. Used to be my beauty queen. Now I love my M16. Sitä yks joku tikku, mä katsotaan vaan, et se on
Uraaa! Se koor! Miten se mennä sisään? Mitä niillä on sisään? 105! Et saa jokin ne pistit huti. Se on kyllä totta. Äänä päätäs. Ihan vähän. Just a tiny bit more! Lataa! Huijaa! Eepoon! Toi nähtiin ne levännyt kyllä aika syvältä, jos ei ollu meikä. Mä sanoin. Ei ne pysyny on lähiä täysin tota. No sen nampus on paljon paremmat tähtä. Niinku sit näkee läpi paljon paremmin, niin sit nampus tähtä. Se on japanilainen. Ne jenkkiasias voi olla kunnolla, sit tähtä. On totta kyllä. Jenkkiasiat on vaan spray and spray. Sekin mä ymmärrän, mistä on tullut se, että niinku jotain revolvereillä kaksintaistelua, että se niin kuitenkin hienoa, kun eihän niillä osunut mihinkään. Jos osukin, niin todennäköisemmin kuolle pompahti, jos saa pois, jos saa tarvitaan. Joo. Niin niillä osunut mihinkään oikeasti. Joo. Ne on ollut aina suhteet tappuun. Ja vaikka sillä on osunutkin siihen toiseen, niin sit on ainakin kuollut siihen. Ja siis... revolverilla vai? Niin. Mitä nyt? Se luoti oli niin hidas, ja se oli niin epävarma. Näin on. Se olisi aiheuttanut... No, riippuu tietenkin mallista. Se on just se ikoni, mitä niinku kaikissa vähän... Long Fixmaker. No siinä oli 4-5 kohta. Siis se long kohta. Se on aika tehokas. Ei, mutta siis oikeesti se ei... Se ei mene... Se ei... Kimpoilee ihosta. Sitten siis 4-5 long kohtia käytetään ihan metsästäminen. Kyllä se menee. Nykyään, mutta siinä aikaa. Siinä oli musta puuteri. 1800. Staruudi. 1800-luvulla. Niin, ei oikeesti se. Onpa niillä brittien käyttöä. Hakkeaa! Niin voi bret. Koska niissä ei painu sitä energiaa niinku siinä. Sehän siinä ongelma oli siinä kautta, että se pakeni sen energia tuli toisen väärästä puolelta ulos. Suuri osa energiasta tuli väärältä puolelta asetta ulos, niin ei siinä ollut mitään työvoimaa. Kyllä pystyt tekemään niin hiilalla. Se on arvo. So, jatka jatka! We march for endless miles. March for endless miles. Lol. Joku yritti tulla lyömään mua. Ja mä oon käänny ympäri ammuin sitä pistolin lonkalla. Ei ku kiväärillä lonkalla. We were soldiers. What? Miten niin? Terve. Tiedät sä miten tossa kävi? Oli tyhjä lipas. No. Mä latasin sen silleen, mut mä lähdin juoksemaan millisekuntia, niin kun se latausanimaatio oli tehty loppuun, niin totta kai se nollas sen. Niin, niin. Se on siitä sitten, kun sä laittaa sen lippaan sinne sisään, niin siitä se on ladattu. Battlefield 4. Siis Battlefield 4 on sillä, että jos sä pistää lippaan sisään ja vaihdat vaikka pistoliin, niin se tota... Tossa mä niinku ehdin laittaa lippaan sisään, mutta se ei ole ehtinyt tehdä helvet juttua loppuun, laittaa pisti eteen, niin sen takia se niinku ei ollu ladannut sitä ja sitten...
kävi niinku kävi. We march for endless smile. Eikä mä olin ampumassa sun kaveri. Älä pysähdy siihen mun viereen. Eikä mä olin ampumassa sitä sun kaveri, joka ampumassa konekiväriä. Ei, sä juokit siihen viereen. Mä muutaman metrin päässä. Saman mä. Tää 63. Mulla on 57. Konekivääri. Se oli läppä se yksi jätkä vaan juoksi mun takaa. Se tuli, oli tulossa lyömään. Mä käänny ja mulla olisi ollut täys lipas pärkällä, niin mä olisin morskannut sieltä.